Julistettakoon työn tekemisen iloa ja rauhaa koko Suomeen. Haastamme kaikki työpaikat mukaan työhyvinvoinnin kehittämiseen. Alkakaamme vaikuttaa valittamisen sijaan. Hyvä mieli hyödyttää kaikkia osapuolia, koska se avartaa havaintokykyämme ja mahdollistaa uudet ajatukset. Tästä syntyy työnantajalle tulevaisuuden arvoa ja tulosta. Ilo tarttuu asiakkaisiinkin ja parantaa palvelun laatua. Myönteisyys kartuttaa henkilökohtaisia voimavarojamme, jopa terveyttämme ja elämän tyytyväisyyttämme. Arvostakaamme jokaisen työtä. Yhdellä ihmisellä, johtajallakaan, ei voi olla tänä päivänä ylivertaista osaamista luotsata laivaa tulevaisuuteen. Hyvä johtajuus syntyy vastavuoroisuudesta ja siitä, että jokainen kantaa vastuunsa omasta osuudestaan. Niinpä palkitsemisenkin pitäisi jakautua kaikille. Annettakoon myös esimiehille onnistumisen mahdollisuus ja kaikki tuki. Toimivat työnteon tavat ja aikaansaaminen mahdollistavat hyvän työn perustan. Myös työkavereista riippuu, onko työhön aamulla kiva tulla. Yhteinen aaltopituus muodostuu hymystä, katsekontaktista ja nyökyttelystä, mutta myös ääntäkin toki tarvitaan. Tervehdi, kiitä ja pyydä myös tarvittaessa anteeksi. Hyvän mielen pilareita ovat itseluottamus, toiveikkuus, optimismi ja sitkeys. Niitä kaikkia voi oppia. Niiden oppiminen on paljolti omissa käsissä. Pienet riskinotot ja niissä onnistuminen vahvistavat itseluottamusta. Toiveikas uskoo huomiseen ja etsii vaihtoehtoisia reittejä seinän noustessa toiveiden tielle. Stressikin on positiivista tiettyyn rajaan asti, mutta negatiiviseksi muuttuessaan se syö voimat ja tekee meistä ikäviä ihmisiä. Siksi jokaisen on hyvä tiedostaa omat rajansa. Myönteisten tunteiden ylijäämä suojelee meitä stressitilanteessa, koska arvioimme sitä silloin eri silmin, rauhallisemmin ja joustavammin. On myös tärkeää, että työstä on mukava lähteä kotiin. Voimasi elpyvät sopivasta liikunnasta ja hyvistä harrastuksista. Toivotan kaikille valoa, iloa ja työntekemisen rauhaa.